Metro FM. Stadin paras aamuherätys. Sainio ja Perälä. Arkisin 6-10. Oh yeah! Näyttelijä ohjaaja Lauri Nurkse. Kiitoksia. Se on itse asiassa nimi kirjoitetaan kysymysmerkille ja se lausta, että Lauri Nurksee. Justiin vietikin. Nousevalla intonaatiolla. Okei, okay, täytyy vähän korjaa sitä. Niin, saadaan tämmönen ranskalainen vivahde tähän sitten. Kuitenkin eräällä tapaa, joo. Kiitoksia aamupalasta. Tämä oli hämmentävä, mahtava yllätys. Vähän tuosta olette omin kätösin sitten leiponeet. Ja... Joo, joku väittää, että noi näyttää ihan samalta kuin Alepan noi leivät, mutta se on pötypuhetta. Se on pötypuhetta. Kyllä. Legendaarinen meidän Sainio Perälakselin kanaleipä ja siihen vähän appelsiinimehua. Ai. Tämä oli hieno. Kyllä on maistunut. Sä oot oikeastaan mekin kokonaan syönyt. No kun mä en aamupalaa ehtinyt syödä, niin tämä oli erittäin... Positiivinen ylläri. Loistavaa. Mun on pakko kysyä, Kimmo, nopeasti. Mä tuossa Laurin kanssa vähän juttelin, että sä et tullut onneksi omalla autolla. Mä en tullut. Mulla oli ehkä Stadin paras taksikuski, joka mä olin varautunut siihen, että me ollaan tuo juntturassa liikenteessä. Mutta sillä oli semmoinen ihan oma spesiaalireitti ja suitsait sukkelaan oltiin tuossa alakerrassa. Että joo. Tuntui ihan mahdottomalta tuo liikkuu tämän kaiken lumimyräkän keskellä. Että. On se, että tuossa mä itse tulin aamulla, niin tossakin niinku tota Rööperin katuja laskettiin, niin kyllä siinä keskellä on sen verran sitä lunta höttöä, että sit kun vielä taksit on yleensä suuri osa takavetosia, kitkat alla, niin sit kun se vähän nostaa sitä pohjaa ilmaan, niin siinähän sudittelee sitten. Että todella. Tuo on ihan hirveetä. Todella. Mennään itse asiassa asiaan niin. Peijarit elokuva. Se olisi joulupäivänä sitten ensi illassa. Kyllä, näin. Sitä on nyt 5,5 vuotta tehty ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että itse asiassa viime viikolla nähtiin niin kuin ekaa kertaa sillä tavalla elokuva, että se oli ihan valmis. Nyt on helpottunut, mutta myöskin jännittynyt olo, mutta innostunut sillä tavalla, että päästään jakamaan se ihmisten kanssa. Niin, sä sanot, että 5 vuotta, niin on turha kysyä, että millainen prosessi se on ollut. Se on ollut hyvin pitkä. Pitkä ja monivivahteinen. Että kyllä tämä on semmoista niin kuin tunteiden vuoristorataa, että sitä tietysti heittäytyy ja investoi itsensä tavallaan koko rahalla siihen prosessiin, että... Mutta siis makee. Sillä tavalla niin kuin kaveriporukalla ollaan tehty, niin sillä tavalla on kiva tehdä. Ja tämä on varmaan sama homma kuin artisteilla on, kun levy tulee, että tämä on vähän niin kuin semmoinen oma lapsi ohjaajalle. On. Ja tämä on varmaan niin kuin lähimmäs, mitä mies voi semmoisia niin kuin, sillä tavalla niin kuin äidillisiä tunteita päästä. Että se on ohjaaja on kuitenkin vähän sen niin kuin tuotannon äiti sillä tavalla, että ja se elokuva on sun lapsi. Ja nyt on se tilanne, kun kaikki ihmiset saa tökkiä ja haukkua sitä joko kauniiksi tai rumaksi. Ja muista, että ekan leffan sooloilun aikana niin oli silleen vaan niin kuin innoissa, että hitsi viekö, että kattokaa, että siistiä, että me tehtiin leffa. Se on vähän makeeta. Ja nyt tavallaan kun tietää, että minkälaisen suurennuslasin ja minkälaisen kohtelun pariin se leffa pääsee, niin toisaalta on tosi innostunut, mutta myöskin vähän jännittynyt. Että... Kerro parilla sanalla, mistä elokuva kertoo. Tässä on siis semmoinen perusväittämä, että jokaisen niin kuin parisuhteen, uuden parisuhteen takana on aina se yksi kaveri, joka on unohdettu. Ja tässä elokuvassa se kaveri ei, niin kuin, se ei hyväksy sitä, että se on menettänyt nyt sen parhaan kaverinsa. Ja se ja aloittaa tällaisen prosessin, missä se pyrkii saamaan parhaan ystävänsä takaisin. Eli meillä on Luusuoniemme Antti ja Leppilamme Mikko, jotka esittää tällaista 30 niin kuin, kaksi parasta kaveria. Ja toinen näistä Antti löytää leffan alkupuolella elämänsä naisen Pihla Viitalan. Ja rupeaa löytää elämästä sitten niin kuin uusia piirteitä, että ei tarvii kohkata, ei tarvii niin kuin hösätä niin hirveästi. Löytää tämmöisiä makeita arkisia asioita ja Mikon hahmo sitten taas ahdistuu siitä, että se tosiaan menettää tämän taistelutoverinsa ja sitä mieltä, että nyt tämä nainen tulee ja pilaa tämän miehen kaikella hempeilyllä ja muulla ja sitten tosiaan aloittaa prosessi, missä se koittaa saada ystävänsä takaisin. Aivan. Tuossa on hyvä mainita tietysti Leppilamme Mikko ja Viitalan Pihla on tulossa meille tuossa vielä haastatteluun. Kimmo, muistatko, oliko se 22. päivä joulukuuta kyllä. Sitten? Tosiaan, ihan jouluovella. Tosiaan nyt on ohjaaja Lauri Nurkse. Tuossa voisi Kimmo... Ei vaan mielestä... Lauri Nurkse. Niin, anteeksi, Lauri Nurkse. Se on se kysymys sinne. Mun mielestä eikö voisi Kimmo tuossa Queenin jälkeen, niin sä tiedät, että mä tykkään kysyä aina ohjaajilta Kimuranttia kysymyksiä. Joo. Niin. Saanko mä jatkaa sitten? Eikö sä oot kysynyt vielä? Mä en ole vielä. Mä kohta aloitan. Voi ei. Oh-oh. Jätkä lämmittelee käsiä tässä. Kohta mennään. Tolstoi on mainittu. Mut tosiaan, Queenin jälkeen. Show must go on. Kello 9.18. Lauri Nurkse on meidän aamuisen vieraana ja... Kohta Juha Perälä näyttää pahimmat kysymykset sitten. Kyllä, todellakin. Metro FM. Stadin paras aamuherätys. Sainio ja Perälä. Arkisin 6-10. Oh yeah!